paita. Se näyttää ihan nörtiltä. Tästä tulee vielä osa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Terve! Tästä tein koodi. No, nopeutettu peli sitten. Wanted level. Lähdetään seikkailemaan. Joutu. Ui paskan marjat. Se ei tallentanut sitä mun hyvää. Vittu, hatana homo. Eikö vittu pääse? Eikö pääse? Noni pääs. Turpaa tuli. Vittu, mitä mä tein Wanted level cheati? Tässä meni jotenkin pieleen, elikkä siis toi. Nyt tuli vittu paljeet pois. Jaksaa. Vittu tää on vaikeet puolta puhelimella. Kai tästä joku 5 minuutin pituinen voisi tulla. Otetaan, että sieltä tulee auto kun tilauksesta. No terve vittu homo. Tässä toivottakaa. Jatketaan GTA-sekoilua. No nikka siis. Brum. Mä lähdin ajattaa tällä. Jumalauta, tää on hidas. Kun se kääntyi hidasta. Mun täytyy painaa väkseen. Arveli ja mulla tällä hetkellä tommonen asu. Otetaan pois autosta. Oi jumalauta, ajoit mun yli. Saatana homo. Melkein ajoit mun yli. Vittu on konistoituvana, hä? Ulos mun autosta, saatana horta. Roma. Vittu se oli vielä. Ja sitten jäädä vippi. Mitä helvettä? Epäilyttävää. Vittu. Osa 2 tulee joskus. Moikka!